Eli joo, mä teen nyt tämän My-Room-videon, koska en jaksanut tehdä sitä podcast-videoa, niin aloitetaan vaikka täältä kaapista. No täällä on jotain krääsää, en tiedä, en edes halua tietää, koska näyttää pelottavalla. Täällä on sitten mun vaatekaappi. Ja tuolla alhaalla on vaatteita, mitä en käytä. Tossa on mun joku jumpperi ja ulkohousut. Täällä on sit mun farkut. Sitten ohuita paitoja, läkärit ja huppareita. Täällä on topit ja yöpit. Tuolla on minisortsit. Ja tässä on kori, missä mulla on sukkia. Laitetaan kiinni. Sitten mennään tänne. Eli täällä mulla on koulukirjat. Äikän projekti, jota en ole jaksanut tehdä. Allergialääkkeitä. Adapteri. Joo. Sitten jotain muuta outoa. Roinaa. 2 lompakkoa. Vielä rahaa, kummassa vaan. Tiedän, olen köyhä. Tässä on 2 kynttilää. Eipäs, anteeksi, 3. Sitten meikin puhdistusaine, harja ja arkimeikki. Tässä on peili. Kuulokkeet on tässä. Ihan vaan sen takia, että muistan ottaa ne mukaan. Sitten on joku ihme vauva, kuva ja herätyskello, joka ei toimi. No, patteri on tossa. Joo. Sitten on mun sänky. Aika upeat lakanat. Tiedän. Prats. Tässä on väliaikaisesti mun tietokone. Ja sitten radio ja yöpöytä. Se on oikeasti laatikko. Tässä on mun ovi huoneeseen. Joo, eli tässä on 2 takkia. Musta ja vaaleanpunainen pyyhä. Sitten on laatikot kirjahyllystä. Täällä on näköjään jotain laatikko ja jotain muovipusseja, kirja. En tiedä oikeasti mitä näissä on kattonut aikaisemmin. Ja täällä on sitten taas näitä meikkejä. Täällä on ryysilakkuja, tekokynnet, joku jalkarasva, meikkipussi. Sen mä otan aina käyttöön, kun mä lähden jonnekin juoksi. Sitten jotain rasvia. Tällaisia. Naumarasva. Jäisikö hyvää? Sitten puhelimen laturi. Joku jalkarasva. Ripsien taivut. Ja luomareita ja teltosantteja tuolla. Sitten on kirjoja ja DVDitä. Korulaatikko. Ja sitten korulaatikko. Jotain tauluja. Sitten näitä unileluja. Täällä ylhäällä on sitten 2 säästöpossua. Aurinkolasit. Jotain ihme juttuja ainakin kaappia.
tää lamppukamera. Sillä mä kuvaisin, jos siinä olisi mikki. Sitten, no tossa on tää lamppu, että täällä näkee jotain. Sitten jotain tällaisia kintermunijuttuja. Joku tommonen kynälaatikko, missä on paljon kyniä. Sitten kameralaturi. Ja sitten on tämmöinen puhelimelaturi. Ja videoita tulee taas jossain vaiheessa. Ensi viikolla ajattelin tehdä sen vastausvideon, kun tänään ei jaksanut. Ja niin. Tuolla on vielä näkymät mun huoneen ikkunasta. Tämmönen ihana leikkikenttä.